Me olemme nykyään Gunnarin kanssa. Asuin- ja seksikumppaneita. Taisko se stalkkaa mua? Mun suunnitelma etenee hitaasti, mutta varmasti. Vaikkakin kun se toteutuu, niin Noelle ei enää paljon kiittele. Lupaa mulle, että et tee mitään tyhmää. Kun se tyhmä saattaa olla mun ainoa mahdollisuus. Kukas toi oli? Pomo. Ja se sanoi, että sä oot mukana.